Huomenta ja hyvää Halloween-viikkoa. Tuossa lupasinkin, että tulen tähän näiden Halloween-tunnelmissa tähän näin tällä viikolla katsomaan, että jos jotain energioita nyt lähtisi toisella tavalla liikkeelle, tai onko ne samat energiat, mitä viimeeksikin sitten oli tässä, mutta tosiaan niin siitä ennen kuin teen tulkinnan, niin kerron vähän, moni varmaan tietääkin Halloweenista, mutta kerron kuitenkin tähän pikkasen pohjaa, että Halloweenhän on 6000 vuotta vanha niin kuin juhlapyhä. Ja sitten sen otaksutaan niin kuin saaneen alkuunsa niin kuin Irlannissa, että ei olekaan niin kuin yhdysvaltalainen juhla, mitä ovat kertoneetkaan, ja moni siellä varmaan luuleekin, että se on heidän juhla eikä kenenkään muun. Mutta se on kuitenkin tällainen, niin kuin sanotaan, että useissa maissa niin kuin tätä pyhäpäivää, niin sitä juhlitaan niin kuin 1. marraskuuta, ja vaikka sitten muualla on sitten tämä aatto 31.10. Eli eilen olisi ollut niin kuin se aatto. Ja vanhemmat nimeltäni tämä Halloween on kristillisten pyhimysten, marttyyrien ja vainajien muistopäivä. Ja tosiaan sitä on vietetty alun perin. Ja Halloween on nykyään tämmöinen maalliseksi tullut juhla. Ja kuitenkin ne, niin kuin sanoin tuossa, että sen juuret on niin kuin muinaisissa uskonnoissa ja tämmöisissä henkisissä perinteissä, jotka on kehittynyt sitten ajan myötä. Mutta niin kuin sanottu, että Irlannissa tämä on syntynyt, ja se oli alkujaan tämmöinen muinaisten kelttiläisten talven alkamisen päivä. Eli semmoinen kuin Samhain, jolloin vainajahenkien uskottiin liikkuvan. Eli se ei siis ole alun perin Yhdysvalloista kotoisin, vaan se alun perin oli perinteinen eurooppalaisten pyhäinpäivä. Ja se oli myös omistettu kaikille uskonsa puolesta kuolleille, marttyyreille. Mutta nykyään päivä on yleinen ja se on muistojuhla kaikille vainajille, uskonnosta riippumatta. Ja mehän mennään, tai useat menevät rakkaitaan sitten muistamaan haudoille ja viemässä sinne sitten kynttilän ja sytytetään se kynttilä sitten siellä, tai sitten se voi sytyttää ihan kotona. Eli toi Samhaihan on, niin kuin se nimi tarkoittaa, kesän loppua. Ja Brittien saarilla vietettävä muinainen kelttiläinen juhla. Ja tosiaan varsinainen juhlapäivä oli 1.11. Mutta se juhlinta, niin kuin yleensä täällä Suomessakin, aloitetaan 31.10. Anteeksi, joo. Niin niin, mitäs sitten? Eli nykyaikana niin tämä kelttiläiselle se on niin kuin uusi pakanoille tai kelttiläisille ja
pakanoille, niin se on yksi niin kuin vuoden pyörän 8 juhlapäivästä, että uuden vuoden päivä, jolloin tämä niin kuin päättyvä vuoden aika, kuolleiden ihmisten sielut kokoontuvat yhteen ja ne matkaavat sitten vainajalaan. Ja tosiaan tämä on sitten myös tämä sadonkorjuujuhla. Ja sitten tähän Samhain juhlintaan liittyy myös niin kuin kurpitsalyhtyjen sytyttäminen ja harppujoutsen vainajan jalan matkan symbolina. Että semmoinen hauska juhla tuo Samhain on, eli Halloween. Nykypäivänä tunnetaan enemmän ja vainajien muistopäivä. Tosiaan, meillähän nyt varmaan vietetään sitä vasta viikonloppuna monessa paikkaa, tai just sitä ennen on, kun ei ole viikonloppu, niin on vietetty sitten sitä jo etukäteen. Mutta se on niin kuin kuitenkin alkoi tuossa 31. päivä ja jatkuu sitten tämän viikon. Lauantaina sitten sinne haudoille voi niitä kynttilöitä mennä sytyttelemään täällä Suomessa. Mutta sadonkorjuujuhla aika niin kuin järkeen käypää, jos miettii, että talvi tulos, syksy päättyi ja talvi tosiaan tekee tulojaan. Joo, nyt mä sitten tässä nostelen, katsotaan sitten miten tähän ihan loppu syksyyn ja ihan alkutalveen, että nouseeko mitä kortteja ja kenen energioihin tämä sitten osuukaan, niin ole hyvä, ota vastaan. Niin. Yes. Itse asiassa mä laitan ne vielä tuohon noin, niin laitan ne kerralla. Jää kiire näillä. Joo. Jahas. Niin. Katotaapas mitä sitten meille annettiin tiedoksi. Ja kiitos, otetaan vastaan. Taas tosta toi niin kuin sanottu ennenkin, että tässä näissä Shaman Wisdom Cardeissa ei ole noita kuvia paljon. Että. Joo, tuli toi mun mielestä viimeiskin tuli tämä samainen kortti, mutta se ei aina tarkoita sitä samaa. Elikkä karhuni
mitäs sehän on hyvin semmoinen vakaa tässä. Se on niin kuin omilla jaloilla kulkeva. Ja niin kuin oman arvon tunteva, niin sanoaksemme. Ja joo, niin tosiaan semmoinen voimakas luonteinen ja lujasti tajuava. Että ilmeisesti sinulla on tämmöinen intuittinen niinku, ja tietävä ja utelias mieli. Ja sulla on tommonen hiljainen, mutta runsas niin kuin tarjonta. Mitä se sitten sanookaan, ymmärtääkö kukaan. Ja tässä nyt kuitenkin sanotaan, että on niin kuin valppaana, että mitä sun ympärilläsi tapahtuu. Et nautin nyt siitä ja olen liikuttunut kuitenkin, että mitä sun elämääsi kuuluu. Ja oot tosiaan se utelias ja sellainen maata pitkin kulkeva, niin kuin jalat maassa oleva ihminen. Joo. Sitten tämmönen kuin hurmejuuri. Eli tää on tämmönen tehokas juuri ja tällä on niin kuin tarkoitus auttaa sinua pääsemään eroon jostakin ärsyttävästä asiasta. Että joku nyt sua ärsyttää ilmeisesti. Ja nyt sulla olisi niin kuin aika siitä päästää irti. Tämän tarkoitus on nyt kertoa sulle, että päästä semmoinen ärsyyntymisen tila itsestäsi pois. Että tee niinku töitä sen eteen, että päästät siitä pois. Koska sitten monta kertaa niin jos kauheasti ärsyttää ja hermostuttaa, niin sehän vaikuttaa niin kuin koko elimistöön, vatsaan ja tulee helposti sitten vatsavaivojakin siitä, että ennen kuin tällaista tulee, niin kannattaa poistaa semmoinen itseltään semmoinen ärsytyksen tila, ainakin pyrkiä suurimmaksi osaksi, että joskus on vaikeampi, jos on asioita, jotka tosiaankin ärsyttää tosi paljon. Asioita tai ihmisiä. Niin, mutta kuitenkin pyrkii niin kuin tasapainottaa sen itsensä ainakin välillä, että ei sit tule mitään tällaisia jotain ruoansulatus kenties ongelmia ynnä muita tällaisia, että jos niin kuin ärsyytyneenä esimerkiksi syö tai näin. Joo, sitten tuli tällainen kuin kojootti, niin tämähän on tällainen niin kuin, tätä sanotaan temppuilijaksi, mutta tämä on myös varoituksen niin kuin kortti, että ymmärrän, että sinua on varmaan ärsyttänyt, että varmaankin on jotakin sellaista, että
sinua on huijattu ja sun pitää niinku oikeasti olla varovainen siitä huijarista. Ja että yritä nyt keskittyä siihen itseesi ja tällaiseen niin kuin hyvän oloon huumoriin. Heität mustaa huumoria vaikka ja unohda tällaiset jutut tai sitten oikeasti niin liika stressaaminen ei ole niin kuin kuitenkaan hyvästä, että kaikista asioista selvitään kuitenkin, mutta olet nyt vaan varovainen. Ja tarkista nämä kaikki niin kuin sellaiset signaalit, mitä saat jostakin vaikka tästä huijauksesta tai tämmöisestä joku joka sinua on niin kuin pettänyt, niin kannattaa tarkistaa tarkkaan, että mitä on tapahtunut ennen seuraavaa askelta. Mutta kevennä kuitenkin sitä sun oloas vähän niin kuin itse, että mene semmoisiin paikkoihin, missä viihdyt ja missä on vähän niin kuin semmoista iloa ja saat siellä niin kuin nauraa ja olla hyvin mielin, et jää niin kuin kotiin esimerkiksi yksinäs tai oot semmoisena synkkänä siellä, että kannattaa pitää se mieli kuitenkin avoinna niin kuin tämmöiselle hyvälle ja positiiviselle. Ja täältä tulikin sitten tämä self, että sinä niin kuin itse, että että tässä on kaikki nämä niin kuin tässä nämä suunnat, niin kuin ilmansuunnat tässä, että sussa on kaikki ne ilmasuunnat ja sä oot niin kuin keskipiste, että sulla on niin kuin kunnioitettava itseesi ennen kuin pystyt, tämän olen varmaan sanonut monta kertaa, että ennen kuin pystyy kunnioittamaan ketään muuta, niin pitää kunnioittaa itseään. Että vaikka onkin tapahtunut tällaisia vaikka huijauksia, niin sun pitää kuitenkin niin kuin itseesi kunnioittaa eikä ruoskia siitä. Et nyt on niin kuin semmoinen voiman polun alku, mieti sitä, että meet vaikka ulos kävelee ja palaa sieltä ja koko ajan puhdistat itseesi siitä, mitä sinulle on käynytkään. Pyrit tällaiseen niin kuin tasapainoon. Silloin sä pääset niin kuin tasapainossa, sä pääset niin kuin harmoniaan siinä. Mieti sellaista vaikka, että minä olen nyt. Minä olen minä. Minä olen niin kuin, minä olen pyhä. Minä olen pyhä tila sisälläni. Ja kukaan ei siihen pysty vaikuttamaan. Että minulla on hyvä olla. Rose Moon. Eli sä voit tietysti vielä ottaa avuksesi vaikka lähimmäiset ja lähimmät ystävät. Kannattaa niinku
kertoa tästä asiasta ja avautua muille. Et jotta sä voit niinku sit nauttia, että sä saat sydämeltäsi nämä tällaiset ahdistuksen tunteet pois. Et sulla on niinku käsiteltävä tämä asia. Mutta muista se, että tietysti ne kaikki asiat, ne tuntuu niinku pahalta ja satuttaa. Mutta katso sitä sun ympäristöäsi ja tutki niitä kaikkia tosiaan näitä varoituksia ja otat mieluummin ne kukat vastaan ja päästät irti niinku kaikesta semmosesta pahasta. Että etsi taas se sisäinen lapsi, joka sitten on puhdas sitten sisältä. Yrität päästä niistä pois niistä vanhoista haavoista tai saattaa olla, että ne on nyt jonkin aikaa ollut siinä ja niissä nyt kestää jonkin aikaa sitten päästää irti. Niin. Berry. Eli karhun tämmönen vatukka, niin tässäkin viestitään, että mietin nämä kaikki asiat nyt niinku huolellisesti. Ja sitten kun sä oot miettinyt kaikki asiat niin huolellisesti ja tehnyt semmoisen päätöksen, että nyt niin kun sä puhdistut, niin sulla tulee suuri tämmöinen helpotus. Eli just semmoinen niinku, tässä niinku oikein tulee vahvasti tämmöinen, suoraan sanottuna vähän semmoinen varastoitu viha tulee mulle nyt tähän. Ja siitä tulee niinku semmoista kovaa niinku kipua ja stressiä. Että älä liikaa keskity nyt siihen vihaan. Että keskity nyt niinku itseesi ja itsesi hoitamiseen. Nautin niin kuin ystävällisistä ihmisistä ympärilläsi, jotka varmasti haluavat auttaa sinua tässä ja tässä hetkessä. Sitten tuli tuo oak, eli tammi. Ja sä oot kuitenkin todella tommonen vahva ja pysyt niin kuin paikallasi. Sua ei yleensä horjuteta kyllä helposti, että sä oot hyvin semmonen pitkäikäinen, voimakas. Sulla on voimakas läsnäolo. Sen takia nämä voi tuntua vähän suuremmalta niin kuin sinusta nämä asiat, koska sä et olisi voinut koskaan kuvitella, että tällaista olisi voinut sulle edes käydä, tapahtua. Eli yritä olla niinku oikeassa paikassa oikeaan aikaan, missä sä tunnet sit olevasi turvassa ja suojatuksi. Nyt kuitenkin sillä lailla varovainen, että seuraavan askeleen kanssa, jos tää jollekin sanoo jotakin.
Eli näiden energioiden ja voimien kautta sä parannut niin kuin rikastuneena henkisesti ja ruumiillisesti. Kun nyt vaan jaksat vielä pysyä siinä horjumattomana niin kuin tammi, jos voi sanoa näin. Sitten tuli korppi. Eli sulla on pikkasen vielä sellainen olo, että sä oot niin kuin vähän väärin ymmärretty ja kunnioitettu. Ja sulla on kuitenkin tämmöinen lahja niin kuin kahden maailman ja fyysisen maailman välillä. Sulla on jonkinnäköinen yhteys tähän näin. Sä oot vähän semmoinen sanansaattaja myöskin. Ja et sun kohoo kyllä tää tieto kaiken yläpuolelle. Niin kuin vähän korppikin. Se katsoo niin kuin tuolta ylhäältä, että mitä täällä niin kuin tapahtuu vähän ylhäältä päin. Mitä sun kannattaa nytkin tehdä. Että katso sieltä ylhäältä päin tätä asiaa. Niin moni asia niin kuin selkenee, kun itse katot sitä vähän kauempaa. Ja kaikki tämmöinen niin sanottu roskan puhuminen ja pahan puhuminen, niin kannattaa niin kuin pistää ihan romukoppaa, ei kuunnella sellaisia. Itse tehdä ne päätökset. Kato sitä niin kuin tuolta ylhäältä. Ja tämmöisien niin kuin salaisuuksien kertominen, ne ei välttämättä aina pidä niin kuin paikkaansa, jos kuulet jostakin. Että kato sieltä ylhäältä ennen kuin, tai en tiedä salaisuus, vaan sellainen niin kuin, tällainen tarina tai mikäs tässä nyt äsken oli mielessä justiin tossa, että kertomus tästä, että niinku selitykset. Olisiko se, että selitetään jotain asiaa ihan hirveästi, mitä oot kokenut ehkä vääryyttä. Että just niinku tähän liittyen tähän huijaukseen. Niin on kauheasti selityksiä, mitä oikeasti niinku kannattaa katsoa niinku ihan tuolta ylhäältä, niinku, että hei, pitääkö tämä niinku paikkaansa. Ja siellä voi olla vaikka mitä kertomusta. Että ole varovainen taas kerran, niinku, ette usko kaikkea. Eli haapa tuli, aspen. Joo. Niin kuin sanoin tuosta sisäisestä lapsesta, että kannattaa etsiä se. Et nyt on sen sisäisen lapsen aika, että ravitset sitä semmoista omaa viattomuutta ja hengität niin kuin syvää ja että päästät irti siitä ärsytyksestä ja vihasta. Eli sellainen, että joo, suojaat kuitenkin itseesi. Etkä ole niin kuin tietämätön siitä asiasta, että nyt sinulle kävi. Et niin kuin anna periksi.
että se on niin kuin nyt kuitenkin suojataan koko ajan. Ja, vaikka ootkin aina valmis auttamaan ja avustamaan niin kuin muita, niin sinuakin niin kuin suojellaan tässä niin kuin matkallasi. Et sinulla on siellä henkisessä puolessa auttajia, joka auttaa sun henkistä hyvinvointia ja resurssejasi. Sä oot erilainen, special. Niinku, oo itsellesi niinku uskollinen ja luota itseesi. Luota sun omaa niinku intuutioon. Uudelleen. Sä oot varmaan kadottanut sen jotenkin just tämän tilanteen takia. Sen sellaisen, mitä sulle nyt on käynyt. Niin sen tilanteen takia sulla on mennyt tää harmonia vähän niin kuin niin siihen, että niinku, et enää luota niin itseesi tai omaa intuutioosi. Mutta sitä sun pitää nyt työstää tässä tilanteessa paljon. Joo. Tuli aika monta korttia tähän. Karhu pysyy jalat maassa ja täältä tuli nyt tämmöisiä parantavia ja varoittavia kortteja aika paljon ja just tätä, että keskityt niinku itseesi. Keskityt itseesi ja sulle on paljon näitä tällaisia parantavia kasveja täällä ja puita, jotka haluavat auttaa ja kehottavat, että sitten tuli tämmöisiä kehottavia kortteja, jotka kehottaa sun olla kuitenkin varovainen koko ajan tässä tilanteessa, et eikä enää luottaa sitten näihin asioihin, mitä sinulla on nyt sitten ollut tai mitä sinulle on tapahtunut. Et vaikka minkälaisia selityksiä nyt tulisi, niin et hyväksy, että katot tuolta jostain ylhäältä, että mikä sitten on oikein ja mikä on väärin ja mikä on sinulle just nimenomaan sinulle oikein, niin että sitten alat taas voimaa hyvin ja lähtee se suurin stressi ja paino niin kuin harteiltasi pois. Joo, tämmönen oli tää Halloweenin pyhäinpäivä vainajien muistopäivän niin kuin tulkinta eläväisille. Että tällaista kerrottiin. Mutta aivan ihanaa Halloweenia teille kaikille. Ja mikä tää nyt oli tää Samhaita, hyvää Samhaita, kelttiläistä juhlaa, sadonkorjuujuhlaa. Vaikka sadot on jo korjattu tuossa jonkin aikaa sitten. Niin toivottavasti lunta tulee. Täällä Helsingissä oli yhden kerran tuli tuossa lumi. Mutta lähti pois. Jossain muualla Suomeen varmaan on lunta aika paljonkin. No mutta ei muuta kuin seuraavaa kertaa. Moi moi!